Kevät on nyt saapunut siihen pisteeseen, että kerhot jää tauolle. Tässä kohtaa ne jäis muutenkin, vaikka ne tuolla fyysisesti pyöriskin pitkin poikin maskua, mutta nyt jäädään meidän virtuaalikerhotkin. Tällä viikolla ei tullutkaan mitään muuta kuin laulukerhon video vasta, koska mä päätin yhdistää liikkakerhon, puuhakerhon ja kokkikerhon kaikki samaan kerhokertaan. Nimittäin mun idea tälle viimeiselle kerhokerralle on se, että järjestätte kerho-olympialaiset perheen kesken. Lajeina voi tehdä ihan mitä itse keksii, mutta esimerkiksi voitte keksiä jonkun hauskan kokkailun. Esimerkiksi te voitte yhdessä vaikka leipoa muffinsseja ja ostatte koristelutarvikkeita ja hienommat koristelut palkitaan. Liikakerhossa te voitte keksiä ihan mitä vaan liikuntalajeja ja keksiä niihin jotain omia suunnitelmia ulkona liikkuessa, esimerkiksi että temppuja tai matkoja, mitä pitää tehdä. Ja jotta se pysyy reiluna lapsillekin, joilla ei ole ehkä ihan yhtä pitkät jalat kuin kaikilla aikuisilla, niin aikuisille voi tehdä jotain ekstra sääntöjä sinne, kuten esimerkiksi, että pitää pomppia yksi tietty pätkä vaikka yhdellä jalalla, niin kyllä sekin on jonkun verran hidastaa sitä matkan tekoa. Ihan sama juttu puuhiksessakin. Voi keksiä vaikka jonkun askartelun, mikä pitää kaikkien askaralla ja se palkitaan. Ihan mitä mieleen tulee. Olympialaiset on aina siitä hauska, että siihen voi keksiä niin paljon lajeja kuin ikinä vaan haluaa. Ja kansii askaralla vaikka joku hieno semmoinen taulukko, mihin laskette aina pisteitä. Jos olette iso perhe, te voitte pelaa joukkueina, jos te tykkäätte. Ihan kuulkaa, taivas on rajana tässä hommassa. Ja tätä on kiva, kun tätä voi myös jatkaa vaikka yhden viikonlopun ajan, että koko ajan keksitään uusia lajeja ja sitten palkitaan. Ja sopikaa palkita jotenkin etukäteen, että se motivoi siihen kilpailuun, mutta ei saa mennä liian kovaksi kilpailuun, että pitää pysyä semmoisena hauskana perheen keskeisenä juttuna. Mä haluan toivottaa kaikille ihan sikana tsemppiä tähän loppukevääseen, ihanaa kesää, kesälomaa, ja syksyllä mennään taas toivottavasti normikerhoilla. Jos ei mennä, niin etäkerhot jatkuu. Moi moi!